Multa on tässä viimeisien kuukausien aikana kysytty aika lailla toistuvasti eri muodoissa, että miten mulla itse asiassa menee. Mie on tähän mennessä vastannut oikeasti joka ikiselle sitä kysymystä kysyneelle erikseen, mutta ihan tämän kysymyksen yleisyyden vuoksi, niin ajattelin, että vastataanpa tähän ihan tämmöisellä kokonaisella ilmoitusvideolla. Otetaanpa siis tämmönen tilannekatsaus Laren elämään keväällä 2022. Tässä kevään aikana on kyllä kerennytkin tapahtumaan ihan hitsisti kaikenlaista. Ehdottomasti isoimpana juttuna on kuitenkin se, että mä oon vihdoin saanut mun YO-kokeet tehtyä. Jos olette seuranneet mun striimejä, niin te olette kuulleet tämän saman jutun todennäköisesti about-tierallaan miljoona kertaa, mutta vielä niille, joille se tulee uutena. Mä oon tosiaan nyt siis YO-kokeet saanut tehtyä, mutta niiden lopullinen arviointi on vielä kesken. Se arviointitsydeemi on ihan hirveän suuri hässäkkä, mutta mulla on tällä hetkellä tiedossa niiden kokeiden alustavat arvosanat, ja ihan jo pelkästään näiden alustavien arvosanojen perusteella voidaan sanoa, että kyllä, Lare vaan tulee valmistumaan lukiosta, eikä ilmeisesti edes mitenkään aivan rimaa hipoen. Jotain mi on siis ilmeisesti tehnyt oikein. Näiden YO-kokeiden lopulliset arvosanat julkaistaan 17. päivä huhtikuuta, joten seuraavat viikot tuleekin menemään ihan vaan sitä odotellessa ja jännittäessä. Lukio ei tuu kyllä kuitenkaan missään nimessä jäämään mun viimeiseksi koulutukseksi. Tässä viimeisten 3 vuoden aikana mua on ihan tosissaan ruvennut kiinnostamaan suomen kieli. Siitä innostuneena mie hainkin yhteishaussa Oulun yliopistoon opiskelemaan suomea. Siitäkään opiskelupaikasta mulla ei vielä valitettavasti oo tarkkaa tietoa, mutta todennäköisesti tässä kesäkuun alussa, ehkä toukokuun lopussa, saan tietää, että tuunko mie pääsemään sinne. Nyt pidetään vaan peukkuja pystyssä ja sormia ristissä sen suhteen, että noin mun YO-arvosanat riittäis sen paikan saavuttamiseen. No yhtenä tämmöisenä mainittamisen arvosena juttuna voisi ihan todeta, että mie oikeasti uskaltauduin lopulta autokouluun. Se päätös oli kyllä aika semmonen spontaani, mutta niin mie vaan tosiaan kohta saatan saada ajokortinkin. Eli nyt teidän katsojien ei tarvitse pelätä mua enää pelkästään YouTubessa, vaan myös tieliikenteessäkin. Mie en tosiaan koskaan aiemmin ole mitään tämmöstä moottoriajoneuvoa ajanut, joten on toisaalta ihan hauska oppia jotain uuttakin senkin suhteen. Tulevien kuukausien aikana mun elämään tulee kuitenkin kaikkein suurimmin vaikuttamaan armeijaan lähtö. Mie on tosiaan 4. heinäkuuta lähdössä armeijaan. Se on kyllä semmonen homma, että jännittää henkilökohtaisesti aika paljon, mutta ootan myös kyllä innolla. Armeija-ajan videoista mie en toki osaa tällä hetkellä sanoa yhtään mitään, mutta siitä heinäkuun alusta lähtien kannattaa varautua siihen, että mun kanavalla tulee olemaan varmaan vähän enemmän ja semmoista pidempää hiljaiseloa. En tietenkään ihan joka päivä pysty videoita uploadaamaan tänne YouTubeen tai striimejä tekemään, mutta etteiköhän te katsojat ole jo tottuneet siihen, että ei niitä videoita aina nyt niin hirveän aktiivisesti tässä tämänkään vuoden aikana ole tullut. Mie kuitenkin lupailin tuossa jo ennen YO-kirjoituksia aiemmalla ilmoitusvideollani, että mä yrittäisin semmoiseen päivittäiseen videolataustahtiin. Muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, niin mie on yllättävän hyvin onnistunut mielestäni pysymäänkin siinä tahissa. Ja ajattelin, että jatketaan nyt samalla päivittäisellä videolla tai striimijutulla ihan loppuun asti, niin pitkälle kuin se suinkin on vaan mahdollista. Edelleenkin mä pidän kyllä oikeuden siihen, että mä saatan joskus vaan todeta, että ei, tänään mä en jaksa tehdä yhtään mitään YouTubeen liittyvää, enkä sitten teekään. Mutta mä kuitenkin pyrin nyt panostamaan tällä hetkellä ihan täysillä tähän YouTubeen, jotta te saatte mahdollisimman paljon katseltavaa tänne mun kanavalle. Se on ollut kans ihan mielettömän positiivista huomata, että nää suuri määrä videoita ja striimejä on myös kelvannut teille katsojille tosi hyvin. Striimeissä on mun mielestä ollut semmoista 10, 12, 15 tyyppiäkin suurin piirtein koko ajan, mikä on kyllä jonkunlainen ennätys mun kanavalla. Yleensä ottaen mie en ikinä seuraa mun kanavan tilastoja, mutta tätä striimiä kun videota varten tuli katsottua, että mun kanavalla on tällä hetkellä semmonen reilut 700 tilaajaa, ja YouTuben statistiikkojen mukaan se tilaajamäärän nousu on ollut aika tasasta. Mikäli homma jatkuu tämmöisenä, niin mulla saattaa olla jopa 1000 tilaajaa vuoden loppuun mennessä. Pitäisikö meidän ottaa semmonen pienimuotoinen tavoite siitä, että saadaan se 1000 tilaajaa mun kanavalle vuoden loppuun mennessä? Mutta tässäpä oli käytännössä meikäläisen tämmönen tilannekatsaus tältä keväältä. Ei nyt mitään niin kuin maailmaa mullistavaa ole tapahtunut, mutta videoita on tulossa tulevaisuudessa vielä sinne heinäkuun alkuun asti ainakin ihan jatkuvalla syötöllä, sikäli kun mulla nyt ei mitään motivaatiopuutetta tai vastaavaa iske. Koska mulla nyt kuitenkin on sen verran paljon tätä vapaa-aikaa tässä, niin olisi myös ihan kiva kuulla teiltä, että millaista sisältöä te tahotte ylipäätänsä mun kanavalla nähdä. Onko tää perinteinen läpipelu-tsydeemi, jolla mie on aina mennyt, niin kelvannut teille, vai pitäisikö munkin kokeilla kenties jotain uutta?
Kaikki ideat ja vastaavat otetaan kyllä vastaan tuolla videon kommenttikentässä ja voitte muutenkin kommentoida kaikkia kivaa sinne. Mie lueskelen ja vastailen niihin kommentteihin. Mutta tässä välissä eipä mulla sitten muuta. Hyvää kevään jatkoa teille kaikille. Toivottavasti nähdään vielä tulevien videoiden ja streameenkin parissa. Mutta sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!